Ja kolmosvuorolla noppa voitto jälleen. Kolmas rundilla siis, mitä mä sanoin vuorosta, kun mä puhuin. Tässä on satyyri, jonka avulla mä pääsen sitten 3 manaan, jos mä nostaisin ländin tästä äkkiä, mutta enpä enemmän näe syy tästä riskeeraamaan lähteä sitä, että vielä 6 voidaan mullikoida. Ja käsi nyt on marginaalisesti ehkä parempi, mutta on nyt sentään 2 ländiä tässä näin. Mikä mä nostan nyt islandin, kun mä oon niin kauhean onnisäkki, niin tähän on sitten todella hyvä käsi. Näin. Välille nostaako LSV? Tuo on vähän häijympi kortti, mutta minkäs tieti? No mulla on oikeastaan hyvä reissaus käsi, kun mä oon tuo Feral Invocation ja Agent of Horizon tässä näin ja tuo lenturi, niin ei välttämättä kauheasti haittaa. Mä pystyn kuitenkin yhden tyypin pystyn kryptaidilla sitten sieltä palauttelemaan kätöseen. Mahdollisesti jopa jo ensi vuorolla, jos mä pääsen invocationilla mitenkään hyville. Gonna Band Elder. Mitäs tämä tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että mä hyökkään molemmilla ja sitten pelaan invocationin, jossa meinaa blokata. Ja jos se olisi tuplapokana, niin mä olisin tietenkin kryptoidannut tämän Band Elderin pakan päälle. Ja nyt mä oon tässä 5-4. Toki se nyt pelaa sinistä, että se on monta keinoa päästä sitä eroon. Kryptoid ja Voyage's End. Sitten tuli 1 pinna damage. Ja ei tullut vastausta. Ainakaan vielä mun 5-4. Ei ole mitään syytä lähteä kun pokkapeliksi tuota tekemään, mä pelaan mieluummin oman Tritonin. Lisää Tritonia, mutta se ei nyt auta. Jos ei ole, joo ei, joo kyllä nyt mä sitten varmaan tällä mun blokkaapille miehellä. Jos joku vastaus siis kädessä olisi tähän, niin Bonesen niin se olisi kyllä sen pelannut, eli se aika lailla elää sitten sillä, mitä sen pakan päältä nousee. Mä varmaan nyt sitten, katsotaanpas, mä voisin tämän bestovata, mutta sitten mä en saa tätä unblockableksi, eli kyllä mä kannattaa ajaa nyt 7 damagea tässä näin, ja mietin nyt sitten sitä, että on kannattaako sen toi dryadi pelata tähän, mutta en mä kyllä ole kuolemassa minkäännäköisen hyökkäykseen, että mä jätän ton bestoon varaa. Nythän mulla on tässä kuitenkin 2 letalia äijää evasiomiestä, että molempi olisi pitänyt vastaus nyt keksiä. Yksi olisi tietenkin ollut land ja sitten se tripla bonese. Mutta eipä tullut. UV-pakka on vastassa ja mitä se sitten meinaa? Onko annulit hyviä? Voisi ne olla, mutta mä enkä nähnyt äsken yhtään mitään sieltä targetteja. Nyt ei Hunterillakaan tee mitään. No, ei näissä nyt kauheasti saadettavaa taida olla. Flamecast viilikään ei ihan kauheasti ehkä kiinnosta, niin sitä sitten submittia vaan. Ja nyt on keeperi, kun on toi manakihymies, jota vastustaja mullikoi. 6. Nyt Islandia vaille. Ja taas noussa vantien. Kyllä on. No tietenkin jos pelaa 9-8 manoja, niin yleensä molempia värejä pitää löytyä. Mutta on ihan hauska, että se nousi sitten heti tuohon. Ei ole mitään kysyttävää siitä, että toimiiko manat vai ei. Koska nythän mä saan sitten ensi vuorolla akolyteen ja sittenhän mulla on manat kaikkeen. Varsinkin kun vastustaja nyt missas ton tuon kakkosdroppisan, niin tässä ei mitään kauheita kelloa. Mä taidan nyt itse asiassa tehdä niin, että toisi hyökkää joka tapauksessa, niin mä en riskeerää. Mä otan tuosta 3 sisään, koska tää tekee niin paljon mun manaa, että mun ei kannata. Mä saan ton Horizon Scholarin nimittäin, niin mun ei kannata nyt ehkä riskeerätä. Koska jos mä menetän tän, niin mun ensi vuorolla on 5 manaa, ja mä saan paljon heikommin pelattua sitä spellejä sillä, niin vaikka tää
Saattoi olla, että siellä ei mitään trikkiä ollut kuitenkaan, niin halusin pelata minun varman päälle, koska tämä skolari on sen verran hyvä. Elikkä en pysty mä mitenkään järkevästi. Eikö mä haluan tän jättää bestow varaksi, eli jos mä pelaan ton bestowilla, niin mä jollekin, niin sitten mulla ei ole enää kuutta manaa sen jälkeen, koska tää tekee 3, mutta joo ei. Selvä peli on, että tosta pari manaa puuli ja täältä sitten vähän isompaa jätkää. Mun kryptaidekin täällä aika sopivasti. Oho, täältähän tuli ihan hyviä. Tää jää tämä päälle ja tää toinen tietenkin pohjalle, kun se on vaan tuonne 2-1. Ja no, enpä lähde hyökkäämään. Mä olisin voinut pre-kompetis itse asiassa tällä hyökkätä, koska jos olisi blokannut, niin mä olisin voinut pelata Feral Invocationin siihen, mutta ei se nyt haittaa, että noin tein. Ja nyt tietenkin, vaikka tää on hyvä 4-0 lenturi, niin tämä toki sitten, tällä mä blokkaan jo. Koska pitää ne trikit saada pois sieltä kuitenkin. Wavecrash Triton. Ja Triton Tactics. Sillä se saa mun skolarin hoidettua. Se ei untäppäin. Mä otan tästä nyt sitten 6 damakea. Ei ole mitään syytä lähteä jumppailemaan. Mä pystyn sitten Cryptidella ton Riderin pistää pakan päälle. Ja sitten mä pystyn ton tuonne pystyn sitten blokkaamaan. Elikkä katsotaanpas, kun mä saan tuosta pelaan tämän tiskiin, niin sitten mulla on täällä runsaat manat. Toi tekee sitten 3 ja toi akolyte, ja tästä mä saan vielä yhden, että kryptaidin riittää. Mä mietin vaan, että haluanko mä counterit, tai sitten, eikö niin se voi se protection spelli, niin varmaan sitten upkeepissä on. Joo, sen protection spellin takia mä upkeepissä teen ton bonesen. Toisaalta jos mä en tee sitä upkeepissä, niin se ei saa pelattua vielä. No joo, ehkä mä ootan kombattia. Se saattaa olla viksumpaa. Plus mulla on optio pelata Feral Invocationi tuohon tähän warrioriin. Joo, katsotaan miten se hyökkää. Vaan tolla. No sitten mä ainakin kryptaidan sen ihan suosista pakan päälle. Siellä on se protection spelli. Mä otan nyt 4 sisään tästä, mutta ei se mitään. Mä pystyn sitten tällä skolarilla blokkaamaan sen. Niin, ei hätää. Lost in the Labyrinth on itse asiassa yllättävän hyvä. Yllättävän hyvä kyllä tähän väliin. Scholarial blokka on tonnoin ja pystyn Feral Invocationin laittaa tarpeen mukaan sinne. Mitenkäs tässä nyt sitten. Tää tekee vielä pirusti manaa, ettei tässä pitäisi kauheasti olla ongelmaa. Pystyn tämän bestoon vaan tälle Stouchheartedille. Näin ikkäästi. Sitten tulee 6-6, niin mä voin vähän lähteä ajelemaan. Sitten mulla on edelleenkin manaa sekä Feral Invocationin että Lost in a Labyrinthin. No, mä oon ehkä kantanut vaan käyttää akolyteesiä. No ei välttämättä tätä itse asiassa blokkaa tuota 3-2, niin ei sitä oikeastaan olisi kannattanut käyttää. Sieltä sitten lähdetään ajelemaan. Ja nyt sitten, jos sillä on joku bonese tähän näin, niin mä en kuitenkaan vielä kuole tuohon noin. Niin. Ja mä sitten pystyn jättämään tämän Reach-miehen blokkaille. Kuitenkin se on 2 korttia enää, että se on sitten kaasuton vähissä. Instiidillä ei tultu hyökkäämään, jotenkaan. Toi on poikaa. Jotenka. Onko sitten aika. Onko mun aika sitten lähteä offensiiville itse niin kaikilla
kaikilla kahdella, joilla poweria on. Koska toi ei ole letaali yksi hyökkäys tosta, ja vaikka se joku jönde olisikin, mä pystyn silti miinustelemaan sitä poweria. Niin nyt on aika lähteä tällä sitten hakea voittoa. Tai en voittoa hae, mutta lähemmäksi voittoa. Divine verdictia sille ei ole, koska se olisi sitten varmasti hyökännyt kyllä tätä skolaria päin. Verdictin turvin. No niin, sieltä sitten kaveri otti tuon verran damakeja ja pelataan tuosta nyt sitten agentti. Eli nyt sitten tuo Lost in a Labyrinth on sen verran poikaa, että luulisi, että se ei pysty nyt tällä vuorolla voittamaan. Kaikki manat täppiin. Joku best of varmaan Wingsteed Rideriin. Niin jos sillä on joku oikeastaan mikä tahansa just näistä, niin sehän sitten olisi voittanut, jos ei mulla nyt oo sitten tätä. Mitäpä takia mä nyt sitten noin teen, kun mulla on tällä Lost in a Labyrinth. En tiedä, se tarkoittaa sitä, että mä tuun voittamaan tämän pelin sitten, kun se täppäs tuohon noin. Se ei, mä pystyn jonneksi tekemään tästä unblockablen ja antaa sille plussaan. Voitin sitten tämän draftin. Mahtaa olla ärsyttävää tähän korttiin. Totenkin vois voinut toki olla Voyages Endi yhtä hyvin, mutta mahtaa silti ärsyttää tuohon korttiin, että hävitä ikään kuin. Ja nyt sitten, ei tässä tarvitse, jos se ländiä, no nyt se pelasi ländiä, että okei, mun pitää nyt vähän miettiä. Koska nyt käytännössä, jos on tuohon God's Willing, okei, ei sillä ole, koska muuten olisi tietenkin pelannut pre-combatissa. Eli voitto on varma, kun mä pistän tolle tuon. Noin. No niin, yksi draft oli välissä, missä mä tipuin sitten semeessä ulos, mutta nyt sitten päädyin takaisin voittolinjalle ja tuli vielä foili mytikikin tästä 8 bussin lisäksi. Joo. Heippa vaan.